Ootteko valmiina? Kohta mennään tytöt. Hei, mä oon ihan kipsissä. No etkä ole. Hyvää iltaa arvoisat lehdistön edustajat ja tervetuloa tähän tilaisuuteen. Saanko esitellä Pasi Nurminen? Moi Pasi. Näistä ehdottomasti viimeiset kuvat meistä. Näin on nämä viimeiset kuvat. Ja sitten kaikki juorot, mitä kaupungin liikkuu, että meillä olisi joku kolmiodraama, niin ne on kaikki tuulestemma. Me ollaan ihan vaan ystäviä. Nyt mä vien nää sanomiin yöksi kehitettäväksi. No kuulkaa, mä taidan ruveta paparatsiksi. Musta on aika jännä. No moito. Tilataaks taksi? Mitä? Kai me jäädään hippaamaan. Ai jaa. No kerrankin olisi kivaa. Ilman Jaskan moralisointia tai mitään miehiä. No nitti, mitäs tää oikein oli? Mitä? Polttarit. Niin, kun mä oon menossa naimisiin, niin tää tosiaan oli pelkkää harmitonta polttaripilaa. Toivottavasti sä et suuttunut. Vai polttarit? Harmi. Yleensä mä oon ollut kyllä aika nopea, mutta nyt taidaan olla tosi pahasti myöhässä. No ehkä jossain toisessa elämässä. Nimenomaan jossain toisessa elämässä. Toni! Tässä on mun sulhanen Toni Veijalainen ja tässä on... No kyllä mä tämän miehen tunnen. Tuliks mä Varsovasta vähän liian nopeasti takaisin?